tällainen tehtävä. Olkoon funktio, tuommoinen noin, ja millä muuten arvoilla funktio on kasvava? No, tätä pitäisi ensin derivoida ja katsoa derivata nollakohtia ja muuta sellaista, mutta ensin katsotaan yksi erittäin hyödyllinen kikka. Mitä tässä laskin ohjelmassa, kun olette kirjoittaneet sen funktion, niin kannattaa laittaa tähän ihan tehtävän alussa kaksoispiste, eli fx kaksoispiste on yhtä suuri kuin. Mitä tämä tekee? No kun painetaan enteriä, niin se sanoo, että valmis. Ja se tarkoittaa sitä, että nyt tämä ohjelma ymmärtää, että aina kun viitataan f:ään, niin se ymmärtää tämän lausekkeen. Huomatkaa, toi f on tuossa paksulla. Eli jos mä laitan nyt vaikka f suluissa 3, niin se ymmärtää, että tänne sijoitetaan 3 x:n paikalle. Ja se osaa laskea sen koko homman sitten. Näin. Tämä on todella hyödyllinen tämä näky. No seuraavaksi meidän pitäisi derivoida tämä. Ja derivoinnin voi tehdä myös tietokoneella. Ja siinäkin voidaan antaa sille derivaatalle nimi. Nythän me tietysti voitaisiin muuten käyttää tätä f-pilkkua, mutta kun se kone ei oikein ymmärrä sitä, niin me joudutaan käyttämään muuta kirjainta, esimerkiksi d:tä. Merkitään funktion f-derivaattaa kirjaimella d. Ja tämä täytyy lukea siinä tehtävässä, koska jos tehtävässä ei annettu mitään d-funktiota, niin se pitää kertoa, että mikä se on. Ja nyt me voidaan määritellä sitten d, eli dx, täytyy käyttää samaa muuttajaa kuin tässä f:ssä. Kaksoispiste on yhtä suuri kuin, eli sama homma. Ja sitten määritellään, että d on f:n derivaatta. Eli tämä on tuo derivointitoiminto. Tänne pitää laittaa se muuttuja. Meillä nyt on tämä x muuttujana. Ja tänne laitetaan, mitä derivoidaan. Tänne olisi voinut laittaa niin kuin vaikka 3x toiseen ja niin edelleen. Mutta nyt laitetaankin tänne tälle ovelana fx. Niin nyt se määrittelee seuraavasti. Eli tuossa lukee valmis. Eli tämä d on tuon fn derivaatta. Nyt jos mä esimerkiksi laittaisin, että dx, niin se sylkäsee ulos nyt tämän derivaatan, eli tämän lausekkeen derivaatta on tässä. Ja sehän on totta tosiaan oikein, jos tätä laskee 4 × 1/4, 4 pienenee yhdellä, niin tulee 3, eli se on tuo. Tämän derivaatta on 3x, ja tämän derivaatta on -2, ja tämän derivaatta on 0. Näin. Eli kone laskee kaiken, kun saa tehdä. No sitten, seuraavaksi ratkaistaan derivaatan nollakohdat. Ja tässä kannattaa laittaa myöskin kone toimeen. Ja kun meillä on kerran toi d määritelty, niin me voidaan vaan laittaa, että dx on 0. Eli milloin derivaatta on 0? No, -1 tai -2. Seuraavaksi meidän pitää tutkia tätä derivaatan arvoa testikohdissa. Ja valitaan 3 lukua sille, että yksi on pienempää kuin -1, ja sitten yksi, mikä on näiden 2 luvun välissä, ja sitten joku, mikä on suurempaa kuin 2. Ja tässä voidaan taas käyttää tuota meidän äsken määrittelemää d:tä, laitetaan vaikka d-arvolla -3 esimerkiksi, eli pienempää kuin -1 piti olla. No se näyttäisi olevan negatiivista, näin. Sitten joku -1 ja 2 välistä, vaikka 1, näin, sekin on negatiivista. Ja näitähän ei saa sinne sijoittaa, tai no voihan ne sijoittaa, mutta sitten ei ole mitään hyötyä, koska jos mä sijoitan -1, siitähän tulee 0, koska nämä nimenomaan nyt nollakohtia, eli pitää valita ne pisteet silleen, että ne on näiden niin kuin ikään kuin välistä, ja sitten täältä miinuspuolelta ja pluspuolelta. Otetaan sitten 2:sta joku suurempi luku, otetaan nyt vain huvikseen vaikka 5, ettei se aina tarvitse olla ikään kuin se seuraava kokonaisluku, vaan joku vaan. 108, eli se on positiivista. Tässä vaiheessa tehdään sitten se derivaatan merkkikaavio ja sitten seuraavaksi täydennetään se funktion kulkukaavioksi. Eli täältä lisää tämä widget ja fysiikan piirto. Ja täältä työkalut päälle, matemaattiset kuviot ja taulukko. Jos tämä ärsyttää tämä ruudukko, niin sen saa täältä pois, piilota ruudukko, mutta ei se mitään haittaakaan. Ja tähän laittaa nyt ne nollakohdat. Tähän laitettiin välilyönti, niin se tulee tämä kirjoituskenttä, eli -1 oli tässä kohdassa. Ja sitten taas välilyöntiä ja 2 oli tämä toinen derivaatan nollakohta. Näin. Ja sitten tänne kirjoitetaan se funktio derivaatta, eli välilyöntiä, mutta meillähän se itse asiassa oli f, no laitetaan vaan d.
Mä laitan nyt tähän sulkuihin, eli f-pilkku. Tämähän meillä on siis niin kuin, tämä d oli sen f-derivaatta. Ja sitten tänne laitetaan, ei tota vaan, välilyönti ensin ja sitten f. Nimittäin f-kirjaimella tämä ohjelma tekee nuolen, tuon vektorin voimanuolen. Okei, ja sitten katsottiin, että onko tämä plussaa vai miinusta täällä. No, tämähän oli niin, että tämä on negatiivista tänne kakkoseen asti, paitsi tässä miinus ykkösen kohdalla nolla. Eli tämä oli tässä negatiivista ja tässä negatiivista. Eli mä voin laittaa tänne miinukset. Ja miinuksethan tuli kätevästi näppäimistön miinusmerkistä. Miinus, miinus. Ja sitten täällä se oli plussaa. Noin. No mitä sitten? Nyt meillä on kaksi riviä. Eli tähän laitetaan myös se funktion kulkukaavio. Eli miten se funktio menee? Nyt kun derivaatta on negatiivista, niin se funktio on vähenevä, eli se menee siis alaspäin. Ja täällä derivaatta on negatiivista, se on vähenevä, eli alaspäin. Täällä se on, derivaatta on positiivista, eli se on kasvava, eli ylöspäin. No nyt tässä, jos on asentanut sen fysiikan ja matikan piirto-ohjelmat, tai sitten jotenkin nämä uusimpia versioita, niin täällä fysiikassa ei enää löydy sitä mistä saa nämä nuolet. Nimittäin normaalisti. Ja se, että mikä versio abittikokeessa on, niin se on sitten taas kokonaan toinen, mutta normaalisti kaksoisveellä tulee kasvava ja S:llä tulee vähenevä. Mutta nyt mulla ei tällaista valikkoa enää tässä fysiikan piirrossa ole. Nyt mä löydän sen tätä matikan piirtopuolelta. Sehän vaan käytännössä ikään kuin aukoi sen erilaisen valikon ja täällä on tämmöinen kuin funktion kulku. Ja täältä mä saan kasvava ja vähenevä ja tossahan on kaksoisv ja S. Eli mä voin tänne laittaa S, tähän taas nuolinappi ja painan näppäimistöstä S, ja tähän tämä nuoli, ei nappi vaan kohdistin, ja painan kaksosv, niin tulee tämä kasvava. Ja sitten jos on joskus niin kuin pahasti pallo hukassa, että ei kertaa kaikkia näitä nuolia saa tehtyä, niin yhtä lailla voi tehdä vektorinuolen, eli täältä näin, voima ja liike, vektori. Ja sehän tulee ihan vaikka F-kirjainta painavalla, niin sitten saa ja kääntää niin kuin ylös tai alaspäin sen nuolen, niin saa tehtyä. Okei? No sitten kannattaa vielä tähän, tällainen kohta, missä se menee alaspäin ja sitten kääntyy ylöspäin, niin tähän tyypillisesti kirjoitetaan, että min, niin kuin minimikohta, min. Tämä tulee vasta seuraavissa aiheissa, mutta ei se haittaa, että se laittaa nyt. Tämä ei ole niin sanottu minimikohta, koska tässä käy jotain hassua. Se ensin menee alaspäin, sitten on derivaata nollakohta ja menee uudestaan alaspäin. Mitäs tämä tarkoittaa? No katsotaanpa, mä tein tuolla GeoGebralla tämän kuvan. Eli tässä on nyt se alkuperäinen funktio. Tämä on nyt eri niminen tässä GeoGebrassa, mutta ei se haittaa. Eli tässä on nyt se funktio f, tulee alaspäin. Tuossa kohdassa derivaatta on nolla, eli se käy ikään kuin tasaisena. Ja sitten taas se jatkaa kulkuaan alaspäin. Tuossa kohdassa derivaatta on nolla, eli se on ikään kuin vaaka suora se tangentti tähän piirrettynä. Ja sitten tässä se funktio menee ylöspäin. No mites, tässä on sitten derivaatta. Derivaatta on negatiivista. Muistakaa derivaatasta katsottiin aina näitä arvoja. Eli tuossa se on vaikka -3. Tässä se on -2. Tuossa kohdassa derivaatta on nolla. No silloinhan se just oli tosi tasainen kohta tuossa. Tätä kutsutaan terassikohdaksi, eli kun se menee näin, käy tasaisena ja jatkaa alaspäin. Ja sitten täällä se on negatiivista koko ajan. Muistakaa, tästä derivaatasta piti katsoa ei kulkusuuntaan, vaan tätä arvoa. Eli tuosta, tuolla on vaikka -0,5 ja niin edelleen. Ja tuossa derivaatta on nolla, niin sehän funktion kuvaaja on tälleen näin menee, niin kuin se tangentti on vaakasuorassa. Ja sitten tästä se lähtee kasvuun, koska täällä tämä derivaata-arvo on positiivista. Näin. Eli tässä oli tämmöinen hassun hauska kohta. No nyt viimeksi en osannut Macillä tehdä tästä kuvakaappasta, mutta nyt osaan. Eli mä otan Command, Shift ja 4. Tai kyllä mä tämän kuvakaappauksen osasin, mutta miten se liitetään tässä ohjelmassa, niin se selviää seuraavasti. Eli nyt tänne ilmestyy tämä kuvake. Se tallentaa työpöydälle nyt tämän mun ruudun kaappauksen. Siirryn tänne, ja täältä lisää ja kuva, ja sitten tämä taisi olla se mun viimeisin. Joo, tämä on oikein. Ja tässä se nyt on. Monesti tämä ohjelma tekee sen ihan jättisuurena, mutta sitä saa pienennettyä
Noin. Okei, pidetäänpäs tässä kohtaa sellainen pieni tuumaustauko, että mitä me ollaan nyt saatu aikaiseksi. Eli me ollaan tehty nyt, tutkittu tällaista funktiota, ja yritetään selvittää, että milloin se funktio on kasvava. No, ensin me määriteltiin tämä funktio tällä tietokoneella, että me laitetaan kaksoispiste on yhtä suuri kuin. Sen jälkeen me derivoidaan, katsotaan derivaatan nollakohdat, ja tutkitaan derivaatan arvoa. Huomatkaa, tämä koko pätkä täältä tänne on derivaatan tutkimista, ei funktiota, vaan ensin on funktio, sitten me sen jälkeen heti hypätään derivaattaan käsiksi. Tutkitaan derivaatta, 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 ja vielä tämä rivi tässä on derivaattaa. Ja vasta tämän rivin jälkeen me hypätään takaisin funktioon. Eli tämän koko prosessin ajatus on se, että tämän derivaatan avulla me saadaan selville, että miten tämä funktio käyttäytyy. Ja nyt tämän avulla voidaan sitten kirjoittaa se vastaus. Eli kun tässä kysyttiin, että millä se funktio on kasvava, niin kasvavahan se on tästä kakkosesta eteenpäin. Eli f on kasvava, kun x on suurempaa tai yhtä suurta kuin 2. Ja ole tarkkana, nimittäin tähän täytyy tulla tämän suurempaa tai yhtä suurta kuin 2, koska se kasvu lähtee tästä kohdasta x on 2, niin tuohon tulee myös tuo yhtä suuruusmerkki.